Varoitus. Warnin. Tästä näin. James Bondia eikä tästä ikkunasta sisään. Vittu, mulla on iso pää. Moikka. Onko pakko tehdä se joka kerta, kun mä tuun käymään? On, miksi sä tunkeudut tänne taas? No, mä oon täällä katsomassa mun siskoa. Sun sisko ei oo täällä, koska se kuoli. No, ei varmasti ollut. Se oli jotain siitä, mitä sillä... Heppa! Kerro vaan sun huolesta. Tässä oli tää hauska juttu. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Mä olin veneessä ja sitten se vaan uppos. Joo, me saatettiin vahingossa ampua sun venettä. Mitä nyt? Mulla on tärkeät tekemistä. Vahingossa ammuttiin ton vene ja nyt se pyytää meitä etsimään joku ukko, joka tappasi. En tiedä. No kun se on me. Onksi vittu? Keksi joku saatanan vale ja mene pois mun huoneesta. Vale? Vale? Vale! Mä kohta tungen tän vitun muistilaput sun perseeseen. Okei. Me saadaan lavasta. Ei kun siis, eiköhän mennä. Miksi mun sisko pornoo? Okei. Täällä on aika paljon paperia. Okei, mä en tykkää tästä paidasta. Minä olen nyt mies. Mulla on nälkä. Oisko täällä jotain? Tuolla on tyttö. Heippa. Käyttäkää mulle on hieno paine. Ei, mun isä oli se nussi mun tätini kanssa. Voi että, mitä draamaa. Joo, 1, 2, 3. Mitäs teidän päivään kuuluu? Eihän tossa verta. Ei. No mene perseeseen. Oh wow, musta tuli lesbo. Eikä itse asiassa tullut, koska se on... Turpa kiinni. Moi! Ootko nähnyt mun siskoa? Se kävi täällä käysäin. Nyt vittu kerro, mitä sä teet? Mä tarvii mun siskoa. Sisarusasioita. Pelataan lautapelejä ja sellaista. Näetkö sä? Musta tykätään enemmän kuin susta. Eikö sä nähnyt? Kaikki naiset iski mua. Eiks mä riitä sulle? Hei, tässä on puukko. Ei puukutella ketään. Kattokaa. Olen upea. Aiheutan teille painajaisia. Mihin te meette? Hei, mä näin ne tekstitykset. Mitkä tekstitykset? Mä rikon 4. seinää. You know, sä oot silti mulle rakas. Oikeesti? Saanko mä ripsien pidennyksetkin? Tiistai. Nyt on tiistai. Torstai. Torstai. Korpit! Korppi on mainos. Oh, hei! Moi! Kato tätä, korppi on oikeus! Peta tuo... korpit tykkää musta. Jauhanta. Koska korpit ovat korppeja. Mitä vittua sä siinä selität? Mikä sulla vaivaa? Sä oot hirveä! Mä en anna sulle ripsien pidennyksiä! Ota! Kerta jäi mun... Au. Nyt avaa mulle ovi. Hieno portaali. Thanks. Sä tuut mukaan. Wii! Mä menen tänne. Oh my god, kattokaa, se on Milli. Se on millipilli. Millipilli. Moikka! Tadaa! Me vittu! Enkä mene! Koska tää on nyt mun show. Tää on nyt minun ja Millin orkesteri. Mitä sä teet Mitä täällä? vittu sä täällä teet? Ihan sama. Nyt sä tuut mukaan. Mitä sä siis teet täällä? Etin mun siskoa. Sisko! Sinä! Mitä? Mitä vittua sä teet täällä? Etin sua. Meidän pitää sisarusaikaa. Kaikki vuodet. Kun me ei pelattu lautapelejä, katsottu elokuvia ja käyty edes syömässä. Sen takia mä en edes vietä sun kanssa aikaa. Sun pelit on niin paskoja. Mun ponipelit on hyviä. Kyllä, niin on. Mä etin se ponipelit. Sä oot yhtä lapsellinen kuin lapsena. Ite oot. Häpykää vittuun mun teltasta. Mitä sä teet? Sä taas huumeita? En. Mä myyn nykyään gasoliinia. Joten kirveitä tapaan jonkun näillä. No en tapakkaan. Mä tuun sinne, vien sut kotiin ja me pidetään ne vailla. Nyt riitti tämä. Minä oon aikuinen nainen. Ai jaa. Mulla on mun bisneksiä tän jätkän kanssa. Ai, joo, onpa hyvä perse. Mä haluun puukottaa noita molempia. Minun sä et koske! Sähän et siihen saatana koske. Koske! Mä halusin edes hetken olla rauhassa, mut sä ängit joka paikkaan. Kuinka mä puukotan tää? Nyt siis mä päästään irti mun best friendistä. Mä voin hakata sen. Noi, sirkkelin. Et koske! Nyt irti! Koskenpas. Levoilta! Tää oli sun viimeinen teko. Paa! Sä saat tästä Siellä se on. Ai älä! Mene sinäkin Ei, vittu siitä. En. Lähtee. Klats. Ai. Vaihan vittu! Isko rakas, mä haluan reunion sun kanssa. Ei kelpaa. Siis sä oot sä oot niin ärsyttävä, mä en jaksa sua enää oikeesti yhtään. Moikka! Masennus.
Mä en halua. On paimiosta. Pakko sanoa, Moksi, sulla meni ihan hyvin tällä kertaa. Ei, sä oot ihan vitu paska tässä työssä. Mulla on oikeesti tommonen muki. Kurkku!